Hyvää päivää, arvoisat katsojat. Nyt tänään kattelin telkkariohjelmia ja tänään tulee aika monta ruoka-aiheesta ohjelmaa telkkarista. Oikeastaan voisi sanoa, että joka päivä tulee ja uusintoja uusintojen perään ja samat ohjelmat jopa monta kertaa päivässä näytetään, kun tehdään, kuinka ruoka jätetään raaaksi. Eli toisin sanoen, ruokaohjelmiin tulee pilvin pimein, että se on varmaan helppo tapa tehdä tosiaan TV-ohjelmaa, kun reseptejä on maailma täynnä ja siitä vaan vähän tehdään ja hymyillään ja muuta ja tehdään ruokaohjelmia. Eli tänään laskin, mullakin muuten tässä ruokaa lautasella, mutta se liittyy aiheeseen. Mutta mä laskin tosiaan niin tänään 33 ruokaohjelmaa, jotka kestää noin puoli tuntia. Tai ruoka-aiheesta, niin mun mielestä se on aivan järjetön määrä. Tuon telkkari voisi kyllä lopettaa ihan kokonaan, että pois verorahoista tämmöisten turhanpäiväinen kokkaaminen ja muu. Telkkari on mennyt aivan turhaksi välineeksi. Tämä on mun aisema mielipiteeni näin aamupuilla.